Kun ihmiskunnan aamu vasta alkoi sarastaa ja lappuja oli jättiläisten maana. Kaunis maalaneito alkoi jäiden valmistaa, sulhasena nuori ulja saana. Kaikkialta kansa saapui haltiin juhlimaan ja kirkon kellot häitä alkoi soittaa. Silloin astui kirkkoon tumma Pälsä Ruotsin maan. Hän vaimoksemmas mallan tahtoi voittaa. Hän aikoi estää häät ja kutsui velhot avukseen. Ja pian saikin juhlakansa kuulla kauhukseen, kun pohjoisesta vyöryi jää ja yltyi tuuli. Kirkkokansa pakeni ja mallas ylissään. Mäsään alkoi juosten turvaan kantaa. He kauas eivät ehtineet, kun jäivät alle jään. Jähmettyivät Kilpisjärven rantaan. On aikakaudet tuntureiksi heidät muuttaneet ja Kilpisjärven kasvattaneet mallan kyyneleet. Kun jäinen pohjoistuuli sai myös itkeä sanaa.